Hei vaan kaikille. Turpaki. Oikein. No niin, mennään. Get the fuck down. Mä siptaessa. Mä otan taimasta. Mä sain just äsken, just sain äsken tältä kalarilta äsken viestiä, että äijä meidän helmet video poppaa. Mä oon silleen, oh my god. Joo. Mistä? Tuolta. Taas. Ai shit. Suoraan mun ees. Nyt. Factory. Ai. Vasen pommi. Okei, mulla on vähän väkiä. Mä katon. Jäi. Mä tuun. Jäi. Lataan. Joo. Mä katson. Mulla taas meni näyttö pimeäks, voi perhana. Noniin. Mulla näkyy kuitenkin. Ei hätää. Tulee. Ei se uskalla tulla. Pistä vähän taimas. Eiku taimas. Tasapommi. Niin mene vähän kauemmas. Sä mee maahan. Se oli vaan yksi, okei. Haluatko sä Pommi. siptaa jossain? Haluatko siptaa ja... no mä voin. Tartoinen. Joo. Shit. Ammu. Yes. Hyvä. And this is how you boys and girls play helmet with good teammates. Ei niinku viime videossa, ehkä meitä puuttuu viime videossa hei komssit. On siellä. Pari henkeä. Tietäis. Se jaa. Mä kuulen ne askelet. Ehkä täällä pitäis olla. Tästä mä kuulen ne tuolta. Joo, no ylhäältä kuuluu ne askelet. Täällä avaus, aukes ovi. Mitä kyllä missä aukes? Jossain aukes ovi. Mennä. Checkpointti. Ota heltti. Oikealla pommi. Onks täällä äijä? Täällä ehkä tää. Get down! Oho. Mä ensin melkein Se oli miski, klikki. Hei, äijä, onks auki? Se on auki. Tuu tänne, mä loadaan teargas. I'm coming! Missä sä niinku meet? Mä oon täällä. Ai sä menit jo sinne niinku pikkuhuoneelle vai? Joo, mä oon täällä, mut se on auki, että jos sä voit avata ja sit sä avasit sen. No niin mä avaan 3, 2, 1 nyt. Suli. Hetkinen! What? Siis sä juoksi sitä pois. Eikö se oo silloin hostile? Siis toi siviili juoksi pois sieltä. Niin, Eikö se oo hostile? Joo on. Eiku hetkinen, mitä? Viime vidis, joka mä katoin oikeastaan tänään, minkä myöskin katsomaan tätä. Niin mäkin katoin. Niin, siis viime vidis, eiks ne vaan viime vidis siis silloin ne juoksi ja me ammuttiin ne molemmat. Niin. Eikä ehtinyt vaan tarraamaan kiinni kehenkään ne tappaa muuta jotain, en mä tiedä. Niistä mä ammuin yhden siviili, jolla oli kärryt ylhäällä. Siitäkään ei tullut mitään. Okei. Mä menin hermot sinne. Tulee. Mä en tiedä, mä ammun. Fuck, niitä oli 2. Fuck. Äijä, mä oon yllättynyt, mä en oo vieläkään sanonut yhtään F-pommia. Fuck, niitä oli 2. Fuck. Ja pidin oikein, menkin varmaan puolen tunnin keskustelua, että miksi pleikan toi niin hintoja pitäis laskea. Äijä, me 2 filosofiaa täällä oikeesti. No eiks niitten pleikan hintoja pitäis laskea? Ja missä helkkarissa sä äijä menee? Äijä, mut niinku siis mä kutsun filosofiksi, koska mäkin on ollut sellainen, siis tavallaan. Siis se on niinku äijä, joka puhuu niinku, if it were politics, but it's not politics. No niin. No missä kohtaa sä nyt meet, kun mä en näe sua täällä? En minä näe mitään täällä, mä oon niinku, mulla on ihan musta ruutu. Well shit.
Tullaan pienen tauon jälkeen. Okei, ne tekniset ongelmat poistu, mutta... Hello, my Kuka sä oot? Here comes a new Katsotaan tää. Tulee. Raaja. Okei. Ei saa. Mä pidän takaa. Hoitakaa vaan toi. Eliminate patrol team. Okei, mene sä. Taka. Sillä on äijä. Äijällä on ase. Okei, hyvä. Hetkinen, miksi täällä näkyy? Ai! Shit! Eiku väärä suunta. Jumalauta tää poraa, mutta ei tee vittuakaan. Ei! Kuuluu. Tässä. Joo. Ammu sitä pommia nopeet. Älä perkele koske siihen pommiin. Älä. Sitä Mä on juoksen kokeiltu. äkkiä siltä pois siellä Tää on pommin kokeiltu. On kokeiltu, joo. Meni tiergäässiä, älkää ampuko. Tulee ulos. Alas. Äijä, Alas miten mä mä voin vängätä teitä. Kuka menee? Oi, oho. Kuka menee? I'm going in. Okei, sä meet. Ei. God of war, God of pain. Sä otat. Ei kaksi. Ei, tossa. Joo. Hyvä sä otat. Äijä, sä tietäisit Kaska kuitenkin niinku kuinka huono mä olin. Niinku sanotaan 30 minuuttia sitten kuinka huono mä olin. Mä oon maksat rakaa. Sori. Well shit. Onks niillä siis niinku aseita kaikilla? Nyt ei. Vaan ne on valmiina ne, kellä on aseet. Mutta ei nää. Niin pitää olla. Get the fuck out of my way. Hei, heitäänkö tiergäässiä? Ammu. Mitä sä Ammu. taas- Tiergääs. Vitsi, mä kysyin ja mulla ei oo vielä loadattuna. Joo. Mä katon tässä tätä ovea. Jos sä menit ottaan päiväunia. Ei vetää helppeni. Ihan, ei mulla väliä oo. Otitte päiväunat. Joo, no sori kun vähän Tunge nyt niitä steroideja minuun ja nosta minut ylös. Niin. Mä lataan. Tänä yönä steroid. Katsotaanko me toi ovi. Varsa. Täällä. Fuck. Äijä, mä näin siinä 2 mustaa miestä. Niin. Tietenkin. Ei tiergäässi. Kuoli. Ja radio. Hyvä. Radio. Mene. Shit. Se tulee. Mä en oikeesti osaa tehdä yhtään mitään oikein. Ja mä menin vahingossa rivo. Shit. Osta mun fätääsi ylös. Mä pyörin ympäri. Ei sä. No se. No vai kaikki sun päälle. Päivä. Mä kuolin heti. Se radio meni päälle. Sieltä tuli. Joo. Mut siis niinku mä meinaan sitä, että siis mä menin nurkan taas. Se. Okei. Ammukaa. Mä en pysty, mulla on tää tiergääsi tässä niin. Väsy. Nyt. Radio. Shit. Mä vähän väsyttää, niin mä vähän Mä sain sen radio. Mutta vitsi. Mä olin silleen, että solo on. Otaksä? No mä voin. Mulla on ihan kaikki pelit, mitä mä pelaan, ihan grafiikat aina täysillä nyt. Mene tiergääs. Oisko nyt? No, okei. Mene tiergääs. Oisko nyt? No, okei. Shit, kolmas. No just. Tuo kun siis ne siviilit niinku niitä ei pysty ampumaan vai? Ei näköjään. 1 siviili ja 1 äijä. Mä teen tän. Back up. Mä tuun sen kanssa. Tapoin hossu. Nyt mä siptajan. Noniin. Movin. Tää oli 10 out of 10 oikeesti. Chica se ovi. Chica. Hengittää vähän kaasuja.
Toinen, yhdellä äijällä on ase. Miten? Mun pitää alkaa käyttää sitä mun taseria nyt. Mitäs se tekee, jos sitä ampuu? Mene takas sinne. Fucking tutoria. Älä nyt kun mä rei. Flashbang ja helppoinen. Mulla on 2 maalia. 2 helppoja. Niin mitä tutoriaalista ja kissasta? Siis me katsoo tutoriaalia. Jos sä ammut niitä, koko se niinku missio vaan menee pois. Sä vaan kuolet. Tulee... Freak door. Oo, freaky. Eikö se on breach door? Ei, freak door. Sieltä oot ihan freak. Noniin. Tässä mä heitän flashy. Ekalla yrityksellä. Freak sängyssäkin. Kyllä. Mennä. Liikkuu. Apua! Shit. Mitä mä vielä elän? Ei! What are you doing? Why you shoot that guy? That didn't do anything. Tässä menee 30 tuntia kohta. Jos me oltais toisaalta oikeesti videolla POV:sta oi. Saat mun kaska mun ees. If you dare to move and pick up that gun, I will fuck you. I can make them move. I have just a round shape. Stop shaving up my ass. Oh yes, I fucking loved it. Good ending. Happy for you. Tulee. Ovella. Onko kaasumaski? Good job. Kaikki kuoli. 200. Älä vittu koske muuhun! Älä koske minun vittu! Älä koske sitä roudella! Älä koske minun! Pommi! Ei ollutkaan. Äijä sä pavaat sen oven auki ja mä sanoin pommi ei oo. Ei siinä ollut pommia. Shush! 3 minuuttia. Ja tää on nyt jo varmaan niinku age-restricted. 3 äijää, 3 minuuttia. 2 äijää, puoli tuntia without success. Saatana, tommonen metallipalkkilens mun ottaa. Äijä, oot sä vammanen. Nyt se tuli Down syndrooma. Sedällä on Downin syndrooma. Wompua. Hei, hei. Next map. Missä me finishataan tää oikeesti? No tässä on 40, joo. Seuraava mappi, mut lopettaa. Okei. Kiitos, että katsoit tämän hauskan videon. Nimittäin me nähdään seuraavassa videossa seuraavien jälkeen. Kiitos ja hyvästit.